Jos ihmisen näkee vihollisen, se pitää tappaa. Minä näen teidät ihmisen. Jos sinä näkisit itsesi nyt sellaisena kuin minä näin sinut, et sinä minua haluaisi ampua. Jokainen ihminen tietää itse, mikä on oikein ja mikä on väärin. Olisitko sinä siinä minua ampumassa, jos sinulta olisi kysytty? Et sinä minua haluaisi ampua. Olen ihminen. Kerro minulle vihollisesi, niin minä kerron, kuka sinä olet. Olen ihminen.